pitkä ja tapahtumarikas talvi takana ja huomenna päästään vihdoin tosipelien makuun. Ykkösen sarjakausi potkastaan käyntiin Turun Veikkojen vieraan. Karoliina Autio, nyt on talvi takana PK-missa Vantaan mukana. Miten on päässyt joukkueeseen mukaan? Hyvin on päässyt, että on ollut kiva treenaa ja nyt on joku vihdoin päästään pelaamaan ja vielä ulos tuolta hallista, niin on hyvillä fiiliksillä odotan. Niin, millaisia ajatuksia tuo huominen sarja-avaus ja vastustaja Tuve herätti? No en itse tiedä kauheasti vastustaisi mitään, mutta lähdetään pelaamaan omaa peliä. Ja sitten päävalmentaja Jari Väisänen yhtä lailla miettii tästä sarja-avauksesta, että tämä on jokunen tovi odotettukin. Joo, nyt odotettu ja toivotaan, että myrsky on vähän laantunut ja päästään keskittyyn traavasta urheilulliseen puoleen. Toivottavasti saadaan hyvä alku. Se on aika tärkeää tietysti aina, kun lähdetään uuteen kauteen ja uuteen sarjaan. Että nyt meillä kuitenkin tulee niin uusia juttuja, mutta katsoin Tuven pelaajalistaa, niin muutamia tuttuja nimiset nousi kyllä esiin. Että ihan hyviä pelureita siellä on. Miltä nämä ennakkoasetelmat vaikuttaa tässä vaiheessa? Noin vajaa vuorokausien avauspeli. No, ei ole kyllä minkäänlaisia ennakkoasetelmia tähän peliin, mutta me lähdetään nyt vaan yrittämään tehdä parhaamme ja taistelemaan ja sanotaan näin, että yritetään sitä, mihin Karkki tuossa viittasi, omaa peliä, että näkyisi se peli-identiteetti myöskin huomenna ja se olisi tärkeää.